Moi! Eli 100 asiaa, mitkä ärsyttävät mua. Ihmiset, jotka haisee, eivätkä itse tajua tai halua tehdä asialle mitään. Hyi! Epäkohteliaat myyjät. Vaikka olisi kuinka huono päivä, niin asiakaspalveluammatissa silti pitäisi yrittää hymyillä. Koiran ulkoiluttajat, jotka eivät siivoa niiden koiransa jätöksiä. Ei se haittaa jos johonkin ojaan, mut keskelle tietä, come on! Ihmiset, jotka yskivät bussissa ja pahinta jos on itse se yskiän ja ikkunan välissä. Hidas netti, jos katsoo videoa tai musiikkia, joka pätkii. Se kun potkaisee varpansa johonkin. Au! Kiusaaminen, sen pitääkin ärsyttää. Ihmiset, jotka puhuu puhelua bussissa, ei pieni puhelu haittaa, mutta jos joutuu koko matkan kuuntelemaan, ihan sama missä istuu, niin kuulee sen silti. Jos jättää nenäliinan tai vastaavan taskuun ja laittaa sen pesukoneeseen. Kun katsoo leffaa, joka on suht kovalla ja sit tulee mainokset, jotka on vielä kovemmalla. Maksulliset WC-t. Ihmiset, jotka valittavat Big Brother-ohjelmasta ja yleensäkin valittajat. Jos ei kiinnosta, niin anna olla. Kalliit junaliput. Katon just Helsingistä Jyväskylän lippuini 60 € ja mulla ei oo opiskelijakorttia. Se kun on aina liian kylmä tai kuuma ja sit kun tulee kotiin, niin pitää suunnilleen riuhtaa vaatteet pois päältä, kun on niin kuuma ja sit on yleensä vielä vessahätäkin. Hitaat ihmiset kadulla. Hei, voitko väistää? Humalaiset ihmiset. Vitsi, ihmiset on humalassa idiootteja. Ihmiset, jotka ei vastaa puhelimeen, kun olisi tärkeää asiaa. Esim. Minä. Se kun on bussipysäkillä ja joku tulee siihen röökinkaan heiluun. Tai sit jos tuulettaa siivouksen yhteydessä kämppää, niin tulee semmonen tupakan savu sieltä. Siivoamista puheen ollen imurin ääni on maailman ärsyttävin. Esim. Hammaslääkäriä ja varaaminen, kun sitä ei saa tehtyä. Se kun jotain menee sun silmään. Tai oikeastaan se kun sitä ei saa pois. Se kun kaupassa kysytään kuittia. Se kun jonkun pizza palaa ja sit se juoksee täysillä sinne. Ei se enää siinä vaiheessa vaikuta. Vessapaperirulla avaaminen. Siinä lähtee aina ihan sikana paperia ennen kuin se saa auki. Se kun maito loppuu, vaikka muroja olisi. Se kun laturi unohtuu. Hei, onks kellään Nokian pienipäistä laturia? Ai, teillä on iPhone, että okei. Se kun ihmiset sotkee niin paljon. Ja se kun ei osaa siivoa. Feidarit. Jos sovitaan edellisenä päivänä jotain, että 3, sit seuraavana päivänä 2 tulee viesti, että ei. Kiire. Ihan sama paljonko sitä aikaa on, niin aina tulee kiire. Roskaaminen. Tai se kun heittää roskiksesta ohi, niin sitä ei jaksa nostaa. Come on. Se kun ihmiset alkaa tulla metroon tai junaan, kun ihmiset on vielä poistumassa sieltä. Se kun hissi on rikki ja pitää kävellä monta kerrosta ylöspäin, kun on jo valmiiksi kuuma ja vessaa. Se kun esim. Lätkä MM-kisojen aikaa haukutaan omia tai kerrotaan, että miten niiden pitäisi pelaa. Ja sit kun voittaa maailmanmestaruuden. Mä niin uskoin tähän jengiin. Mumisiat. Se kun pitää kysyä, mitä? Anteeksi? En vieläkään kuullut. Se kun kerrotaan omasta vauvasta passiivimuodossa. Meillä kontataan. Siis ketkä konttaa? Te kaikkiko? Koko perhe? Se kun joku katsoo TVtä liian kovalla ja itellä hajoaa korvat. Liian lähelle tulevat juttelijat. Moi Teemu, mitä kuuluu? Se kun silmälasit likaantuvat sateessa. Eihän mulla ole silmälaseja. Se kun joku haukkuu masentuneita vaan laiskoiksi. Se kun herää ja on nähnyt huonoa unta ja on sen takia huono fiilis. Se kun joku kävelee väärällä puolen katua ja joutuu sit väistämään kattoo sen takia vihaisesti. Come on. Se kun joku alkaa kertoa jotain juttua ja ei sit kerrokaan. Hei, arvaa mitä? No, ei sittenkään mitään. Se kun kuulee jonkun biisin, mutta ei tiedä mikä se on. Se kun lasten ei enää anneta olla lapsia. Se kun avaa karkkipussia ja se räjähtää käsiin. Se kun avaa purkkapussin ja sit 10 kaveria kysyy purkkaa. Biisin ja radiokanavien vaihtelu autossa koko ajan. Antais olla jonkun biisin tai kanava. Se kun puututaan toisten asioihin, vaikka ei tiedä niistä mitään. Se kun laittaa suihkussa suihkun päälle, niin ne ekat vesipisarat on niin kylmiä. Jos pyyhe unohtuu suihkusta ja sit se pitää hakea ja tulee kylmä. Se jos on kirjoittanut pitkän viestin ja siihen vastataan lyhyesti. Se kun on laittanut just uudet sukat ja sit ne kastuu. Se kun joulu on täällä, vaikka siihen on vielä 2 kuukautta. Se kun on päässyt just hyvin peitolle nukkumaan ja sit muistaa, että pitää tehdä vielä jotain. Leffateatterissa se leffan jälkeinen hetki. Se kun kaikki tuotteet on piipattu ja sit pitäis maksaa, niin sit vasta aletaan etsiä sitä lompakkoa. Se kun sanotaan ihan kiva, ihan jees,
Eli siis ihan sama. Ovikello, jos ei odota ketään vierasta. Ja oikeastaan kaikki muutkin yllättävät äänet. Se kun oot tiskannut ja laittanut tiskipöydän hienosti, niin löytyy vielä joku tiskattava astia. Semmoiset yliinnokkaat koiraihmiset on niin ärsyttäviä. Se kun TV-sarjoja ei voi katsoa, koska aikoo joskus katsoa ne kunnolla alusta asti, mutta ei kuitenkaan katso. Pimeät, kylmät ja väsyttävät aamut on maailman ärsyttävin asia. 10 ja 5 sentin kolikot. Joskus tein jopa ostoksen sen perusteella. Mulla on 65 senttiä vanukas. Joo. Liian pitkät 3 ruudun sarjakuvat. Ei niitä jaksa lukea. No niin, siinä oli mun 100 asiaa, jotka ärsyttävät. Jos teitä ärsyttää, kommentoikaa tuohon alas, tilatkaa mun kanavaa ja pekuttakaa ylös tai alas. Moikka!